No niin, hyvää torstaita sinne kaikille. No niin, no tässä on sitten ne ostokset. 3 pussillista. Jossakin mielenhäiriössä ostin tuollaisen määrän. Lähinnä siihen ensyön laavureissulle. Ja nyt te saatte arvata, kuinka paljon noi yhteensä maksoivat. Tuossa S-Market pajuluomassa kävin. Okei, elikkä mä itse olisin luullut, että noi maksaa yli 50 euroa. Mutta nämä maksaakin vain 35 euroa ja 74 senttiä. 3574. Korvapaa. Sitten mä esittelen näitä. No, mä tämmösen Vaasan valkosipulipatongin söin tuossa äsken lenkkeille lessä tuolla kaupassa. Sitten tässä on talouspaperia tässä. Saa sitten pyyhkiä nenäänsä. Sitten on yksi tämmönen sokerillinen alkuperäinen Mega Forceni. Saa siitä sitten vähän energiaa siellä laavulla. Sitten ostin tohon otsalampuun näitä paristoja, niin riittää sitten koko yön siellä hyvä semmonen valaistus. Oikein hyvä valaistus. Sitten on tämmöstä kurkkusalaattia. Kotimaista kurkkusalaattia noihin hotdoggeihin. Ja kyllä sitä nyt voi käyttää muutenkin. Sitten on Kiljun kanssa ajattelin sekoittaa tämmöstä Rainbowin greippilimsaani. Saa semmoista niinku lonkeroa tai lonkeron niinku kaltaista. Niinku hiivalonkeroa. No tavallaan jonkinlaista niinku hiivalonkeroa saa siitä. Sitten tässä on tämmönen Rainbowin vehnäpatonki. Saa sitten tehtyä semmoisen hyvän patongin siellä paistettua. Ja sitten tässä on aamiaiseksi. Mulle tänään aamiaiseksi näitä Rainbowin pakastepitsoja. On mozzarelloja on 2 ja sitten 1 salami. Näissä on näköjään tämä layoutti. Layoutti on muuttunut siitä, kun mä ostin viimeksi. Jos nää on edes niinku samoja pitsoja. En tiedä kyllä sitä. Saattaa olla vähän erilaisia. Sitten tässä on tää viimeinen pussukka. Tässä on tämmösiä Rainbowin pahdettua sipulirouhetta niihin hotdoggeihin. Nam nam. Ja sitten on näitä itse hotdoggisämpylöitä. Rainbowin klassisia hotdoggisämpylöitä, niin saa aika monta hotdoggia tehtyä näistä. Ja sitten vielä enemmän tulee monipuolisuutta. Herkkusieniä, saa vähän noita herkkusieniä siellä sitten paistettua siellä nuotiolla. Ja niiden kanssa on vielä tämmöstä Rainbowin pekonia. Pekonia saa siihen ympärille kietoa. Ja sitten sinne herkkusienien sisään saa vanhaa kunnon kosken laskijaa, lasten koskea, kylmäsavuporoa. Ja mä oon ennemmin syönyt tätä ja tää on erittäin maukasta. Suosittelen kyllä.
Ja sitten, jos vähän vielä jaksaa syödä, niin tässä on tota kotimaista kanan koipireittä. Tää on tällainen niinku maustettua jo valmiiksi. Sen kun laittaa sinne. Ja sitten on vielä hotdoggeihin tämmöstä oikein kunnon kuoreton nakki. 90% lihaa. 90% GMO-vapaata. Elikkä mä luulisin, että on aika hyvää. No sitten on vielä hotdoggeihin. Mä en tiedä, onko mä ennemmin tämmöstä maistanut. Auran makea sinappi. Tää on oikein makeata. Niin mä ajattelin, että se saattaisi aika hyvin sopia noihin hotdoggeihin kanssa. Ja sitten on vielä tämmöstä lenkkimakkaraa. Ja tämäkin on kunnon kuoreton lenkki. GMO-vapaa ja lihaa 77%, 100% suomalaista lihaa. Elikkä aika hyvältä vaikuttaa. Ja sitten vielä siihen patonkiin saa sitten työntää, laittaa tämmöstä valkosipuli ja yrtit Rainbowin tuorejuustoa. Tää on erittäin hyvää, suosittelen. Okei, no siinä oli kaikki ostokset. Ja sanoisinkos nyt, että en tiedä ja jaksanko syödä ihan niinku kaikkea sen yön aikana, mutta sen takia, että tässä on aika paljon syötäviä, niin eipä tule ainakaan suotta niitä polttopuita sitten poltettua. Että kyllä nytten on sitten polttopuille kyllä hyvää käyttöä siellä laavulla. Ja sen verran vielä sanon, että ja toi sääennuste ennustaa tosi hyvää säätä ensi yöksi. Oikein hyvää ja aurinkoista ja selkeätä taivasta. Elikkä siellä saattaa hyvinkin näkyä oikein hienosti toi täysikuu ja tähtiä sun muuta, kun siellä mettässä päinkin on. Niin en tiedä, onko siellä niin paljon tota valosaastetta sitten, mikä estäisi. Mutta kuitenkin saa nähdä nyt, miten käy tämän reissun kanssa. Mutta on tässä kyllä evästä. Niin ja sen verran sanon vielä tähän loppuun, että toi semmoset nimimerkit, kuin Sniper Army, Sniper Army, anteeksi, toi on ihan pakko änkyttää, mä en pysty sanoa tota Sniper Army ja Satu Portti ovat lahjoittaneet mulle 100 euroa. 100 euroa, ihan järkyttävän iso raha. Se auttaa tosi paljon, menee hyvää käyttöön. Niinku se mahdollistaa myös sitä, että saa tämmöiset määrät ruokaa sitten sinne laavuiluun sun muuta. Et kiitos paljon, siitä on valtava apu. Niin, mitäs sitten? Niin sen verran, että sen liven pitäisi alkaa noin kello 17 tänään. Saattaa olla ehkä vähän myöhemmin tai vähän ehkä ennen, mutta mä koitan siinä noin kello 17, koska se on hyvin tärkeätä niin kuin ehtiä sinne laavulle viimeistään kello 18, että kerkee niin kuin illaksi, niin kuin illan alkuun. Koska se ilta alkaa kello 18, niin se olisi hyvä olla siellä niin kuin vähän ennenkin sitä. Ja sitten siellä olla vähintään siihen aamu 6 asti. Mutta joo, tällainen sitten. No erittäin paljon kiitoksia tämän videon katsomisesta. Tämä on aika pitkä video näköjään tullut tässä, kun on kaikkea niin kuin änkyttänyt ja höpöttänyt. Mutta jos tykkäätte, laittakaa yläpeukkua ja tilakkaa tämä kanava, jos haluatte. Ja palataan sitten siinä
illempana. Joo, toiveikasta torstaita kaikille. Heippa!